Seuraavana vuorossa sitten Suomen Mira Laitila, joka oli eilen erittäin hyvä. Nojapuilla sai pisteitä 8-2-5 ja oli toiseksi paras, joten nyt meillä on lupa odottaa hyvää eritasonojapuuliikettä. Miran vahvuutena on hyvä riipunta, hyvä heilahdus. Tähän pystyy hyödyntämään nojapuilla. Hyvä vauhti jättiläisissä. Alavaihto sieltä. Hiilikäännös, Jägervoltti lennokkaasti suoraan perään. Baileys ala-aisalle, ei aivan käsinseisunnan kautta, mutta puhtaasti. Fritti nousee ylös. Kippi, josta työntää jättiläiseen. Ja alastulo kaksi kierrettä. Puhdas hyvä sarja.